어이, 꼭 미안하다. 조사. otetaan jätetehtävä, mennään sille. No niin, valittiin jätelajittelun haaste. Mikä fiilis? En mä tiedä. Kai ihan hauska. Hommaa aikaisemmin? No niin, ollaan saavuttu tänne jätelajitteluhuoneeseen ja täällä on kyllä tavarat ihan valmiina. Tuoksuuko hyvältä? Ei todellakaan. Mä luulen, että meidän pitää hommaa suojavarusteet, jotka näyttääkin olevan tuolla. Mikä fiilis? En mä tiedä. Sanotaan, että mä en ole ikinä ollut näin hyvin varustautunut lajittelemaan biojätteitä sun muuta, mutta hei. Nyt on ainakin kaikki kamat kontiksessa. Ja mitä kaikkea täältä löytyy? No, omenoita ja biojätettä ja... No niin, eli meillä on täällä kaikki eri jätetyypit, nyt mä aletaan lajittelen niitä. Nyt on ensimmäinen laari tyhjennetty, vähän harjoiteltu, niin siirrytään seuraavaksi pikku skabaan. Huhhuh, miten kauan meillä meni? 2 minuuttia 8 sekuntia. 2 minuuttia lajitella tommoset kipot tavaraa. Siellä oli vaikka mitä. Käydäänkö vähän läpi, että mitä löytyy eniten? Muovia on ihan selkeästi eniten. Sitten on varmaan paperi ja pahvi, polttoja ja sitten biojäte. Se on just näin. Molempiin jäi yli jostain syystä ihan sikana kiviä. Mä en itse tiedä, mihin kivet menee. Eihän kivet on jätettä. Vai onko? En mä tiedä. Mä tiedän, kai kivet kuuluu luontoon, onkohan ne niinku biojätettä? No niin, haaste oli siinä ja mä voitin. Mikke vei skaban himaa, laitteli pikkasen nopeammin, mut pari minuuttia siinä meni, kaikki astiat täynnä. Muistakaa laitella kotona. Kyllä. Eikö jotain ollut tässä? Vaihdetaan kamat takas. Okei, tää haaste oli tässä, nähdään.